Joo, elikkä mun hotellihuone on tämmönen pieni yksiö, että soveltuu samaan aikaan kuntosaliksi ja ruokahuoneeksi ja makuuhuoneeksi, että pääasia, että on riittävästi tilaa, pääsee hyvin päivien aikana liikkuun, kun ollaan nyt ensimmäiset 5 päivää sitten täällä omassa huoneessa karanteenissa ja huoneesta ei saa poistua, eli kaikki tehdään sitten täällä näiden neliöiden sisällä. Päivät hotellihuoneessa on kulunut yllättävän hyvin, että meillä on kuitenkin vähän ohjelmaa tehty tai runko päivälle, mitä tapahtuu ja milloin on palaveria ja milloin reenataan yhdessä. Ja sitten tosissaan jokaisella on kuntopyörä käytössä sitten päiväaikana, niin pääsee sitten tekemään silläkin yhden reeni. Mutta että yllättävän hyvin on kyllä päivät täällä sujunut ja saanut tehtyä sopivasti harjoituksia ja levättyä ja oltua yhteydessä sitten muuhun joukkueeseen. Nyt kun kisat pelataan jo elokuussa ja pitää olla niin sanotusti huippukunnossa sitten jo elokuun lopulla, niin kesä on tietysti rakennettu yhdessä fysiikkavalmentajan kanssa sillä lailla, että sitten ollaan hyvässä iskussa, kun kiekko tippuu, ja läpi kesänä on myöskin ollut jäällä ja alkukesän luulajassa oman seurajoukkueen kanssa harjoitellut ja sitten jonkun aikaa leireillä ja oma toimijakso on sitten Suomessa. Eka vastustaja meillä on tosissaan kotijoukkue Emäntämaan Kanada ja varmasti on kova peli edessä ja Kanadalla on kova näytöhalu sitten varmasti myöskin viime kisojen pohjalta ja odotan, että on hyvin kovavauhtinen peli ja katsotaan saadaanko katsojia katsomaan, mutta uskon, että meininki on kyllä kohdillaan aina kun Kanada kohdataan. Pienessä kaukalossa pelaamisessa varmaan korostuu keskustan puolustaminen ja hyvät boxoutit ja toisaalta myöskin rännikiekkojen voittaminen ja niin hyökkäysalueella niin hyvä maskipelaaminen ja täytyy saada toimitettua sitä kiekkoa sen maalille ja toisaalta myöskin pelata tosi huolellisesti viivojen päällä.